Moi! Tervetuloa tänne Helin Helpot-ohjelmaan. Tällä kertaa me mennään katsomaan Excelin kertolaskua. Näin tehdään yksinkertaista kertolaskua Excelissä, tai tämä on nyt Google Sheet-ohjelma, mutta toimii vastaavasti kuin Excel. Eli mulla on tässä nyt lista tuotteista, mitä on hankittu, ja sitten kappalehintiä. Mä haluaisin tietää, että paljonko nyt sitten aina nämä on yhteensä. Niin tähän sarakkeeseen, tähän tämmöinen yhtälö, joka kirjoitetaan on yhtä kuin. Klikataan tätä kaksi. Sitten tehdään kertomerkki painamalla pieni tähtisymboli tänne. Ja sitten tämä sarake, mitä kerrotaan. Painetaan Enter, niin se laskee tämän 2 × 2,9. Toki olisin osannut laskea sen päässäkin, mutta sitten kun näitä tulee enemmän, ja jos nämä luvut muuttuu, jos mä nyt tuonne laitan vaikka 3, niin tämä laskutulos päivittyy täällä automaattisesti. Ei tarvitse aina erikseen laskea. Nyt mä sitten haluan tietenkin, että nämä kaikki rivit toimii samalla tavalla. Niin mä otan vaan tämän solun täältä alanurkasta kiinni ja kopioin tämän niin pitkälle kuin haluan. Ja nyt huomataan, että jos mä tähän vaikka nyt muutan taas 2, niin tämä luku päivittyy. Ideanahan tässä sarjassa on siis esitellä kaikkia todella helppoja vinkkejä. Mihin mun käsi muuten menee? Kattokaa, kun tää on oppinut tää Heli melkein animoimaan. Niin, siis todella helppoja vinkkejä. Ja sun olisi nyt tehtävä kertoa, että osasitko sä jo tehdä tän kertolaskuhomman? Oliko tää liian helppo vai just sopiva juttu sulle? Ensi kerralla sitten taas jotain uutta. Moi moi! Mä unohdin vielä sanoa, että pistä kanavaa seurantaan. Niin sit mä teen lisää näitä vinkkejä. Kyllä ne tulee.